Hyvää päivää. Puhutaan tänään sellaista aiheesta kuin psykologi ja psykoterapeutti. Tai ehkä pitäisi sanoa psykologi vai psykoterapeutti. Moni ihminen on varmaan jossain elämässä vaiheessa ajatellut, että olisi hyvä puhua jonkun psykologian alan ammatti-ihmisen kanssa. Ja tässä yhteydessä tulee harkinneeksi, olisiko parempi puhua psykologi vai psykoterapeutin kanssa. Katsotaan hieman, mitä näiden käsitteiden takana on. Psykologi on semmoinen ihminen, joka on käynyt psykologian maisterin koulutuksen. Yleensä tuommoisen koulutuksen menee noin 5 vuotta. Ja sen aikana perehdytään psykologiaan laidasta laitaan, ihan psykologian historiasta, havainnoinnin, kognition historiasta, mielen rakenteesta, tämän tällaisesta nykyaikaisiin hoitotapoihin. Tässä kohtaa nimenomaan tämä psykologian koulutus eroaa psykoterapeutin koulutuksesta, että tietyssä mielessä psykologian maisteriksi voi valmistua varsin teoreettiselta pohjalta. Tarkoitan sitä, että vaikkakin psykologian koulutukseen sisältyy erinäköisiä yksilötutkimuksen kursseja, kuitenkin se käytännön asiakastyön oppiminen huolimatta siitä reilun 5 vuoden opiskeluajasta saattaa useallakin toimialalla jäädä vähän ohueksi. Eli kun psykologia valitsee, niin kannattaa katsoa sitä, että minkä näköinen suuntautuminen hänellä on ja minkä näköinen ammatillinen kokemus tai ammatillinen kiinnostus siihen todella on. Onko siellä semmoista rajapintaa, joka on yhteydessä juuri siihen tilanteeseen, mistä sinä olet mahdollisesti kiinnostunut. Psykoterapeutti on semmoinen koulutus, joka samoin kuin psykologia on Valviran valvoma Suomessa, mutta tämä psykoterapeutti on tietynlainen täydennyskoulutus siinä mielessä, että ihmiset, jotka menee psykoterapeutin koulutukseen, heillä on usein joku ammatti olemassa pohjalla. Esimerkiksi mielenterveyshoitaja, sairaanhoitaja, lähihoitaja ja niin päin pois. Eli tämä psykoterapeutin koulutus on semmoinen 1,5 vuoden, 2 vuoden keikka, jossa tutustutaan johonkin valittuun terapiasuuntaukseen, opetellaan siihen liittyvät menetelmät. Ja useissa koulutusohjelmissa lisäksi pyydetään ja vaaditaan, että tämä psykoterapeutiksi kouluttautuva käy oman terapian. Eli tämä on hieman niin kuin semmoinen lääkäri, jotta lääkäriksi olisi päässyt, niin pitäisi ensin parantaa itsensä, jotta mitä nyt sanoisin, katu-uskottavuus paranisi. Ja psykoterapeuttia ehkä voisi sitten hieman kritisoida, että koska se on sen verran lyhyt se koulutus, niin ei välttämättä tutustuta hirveän laajasti muihin terapiasuuntauksiin kuin siihen, mitä se oma oppilaitos edustaa. Eli tämä on hieman niin kuin kirvesmies, jolla on vain yksi vasara, mutta hän osaa sitä hyvin käyttää. Kun taas tämä psykologi voisi sanoa näin, että psykologi on semmoinen ihminen, joka kyllä tuntee monia työkaluja, mutta ei välttämättä itse ole niitä vielä ennättänyt kokeilla. Itse olen valmistunut Helsingin yliopiston psykologian laitokselta ja eivät siinä mitään. Ehkä se haaste siellä nimenomaan oli aikoinaan se, että monet ihmiset tuli suoraan koulusta ja se, mitä itse asiakkaana voisin toivoa, semmoinen elämäntuntemus oli vähän varmaan aika ohut monella ihmisellä. Mutta totta on myös sekin, että elämä on monen näköistä, että saattoi olla, että näillä ihmisillä, jotka mielestäni olivat hieman vihreitä, heillä saattaa olla aivan mahdottoman laaja elämänkokemus semmoiselta aloilta, joista minä en tiedä mitään. No niin, tämmöisiä ajatuksia ajasta psykologi vai psykoterapeutti. Minä olen Timo Kojonen, terapion.com web-sitelta. Kiitos.